iltalenkillä. Se on yöllisiä mietiskelyjä. Eräs viisas suomalainen mies aikoinaan sanoi, että jos anime-hahmot olisivat todellisia, minä nussisin niitä. No nyt tälleen, kun yöllisesti mietiskellään, niin aika paljon miettinyt, vittu täällä ei kyllä ole mitään. Aika paljon miettinyt ja mä aikaa tuossa tulokseen, että tää viisas mies oli oikeassa. Siis anime-hahmot on todellisia, niin kyllähän niille kaikenlaista kivaa tulisi tehtyä. Mikä vittu toi ääni on? Se joku saatana leijona syömään mut. Ei saatana, ei vittu mikä toi ääni on. Saatana. Se tulee muuten tästä. Tolpasta perkele. Kun se nyt noin pitää tollasta ääntä? Enpä tiedä. Mitähän mä suo? Joo.